Oi hei! En kuullutkaan, että tulitte. Olen Juuso. Saatatte muistaa minut tulevaisuuden kuvitteellisista dokumenttiprojekteistani Vanukkaan vaellus ja erikeipperipäiväkirjat. Joudun valitettavasti tunnustamaan teille Nummirokin kansalle, teille kansalle, joka pimeydessä ja räntäsateessa vaeltaa, että olen tehnyt suuren virheen. Pidin itseäni niin kovin fiksuna tähän asti, mutta joskus parhaatkin meistä kompuroivat. Minulle annettiin mahdollisuus tulla Nummirokkiin tänä vuonna. Monesti. Ja jätin sen käyttämättä. Ryven surussa ja itsesäälissä. Koska miksi koskaan haluaisin missata litimärät vaatteet, kylmät telttayöt, hikiset kusipäät, joita on kymmeniä tuhansia, ja ikuinen itikoiden syönti, taskulämmin tai ylihintainen kalja sekä pilaantunut grilliruoka. Joudun lohduttautumaan muun muassa näillä ylihintaisilla konjakeilla, joihin minulla oli varaa, koska käytin noin Nummirokin lipun verran rahaa pelkkään viinaan. Joudun myös syömään kotitekoista ruokaa omasta jääkaapista, juoden viinaa, jota myöskin saan minä hetkenä hyvänsä omasta pakastimesta. Kiitos vodkasotista. Tulen miettimään teitä siinä kohtaa, kun nautin näitä nautintoaineita. Tämänkin erinomaisen Meukov-konjakin aikana toivon, että voisin olla jonottamassa tätä niiden hikisten kusipäiden keskellä ja maksaa 2 oluesta ja mukipanteista saman verran kuin mitä tästä konjakkipullosta. Vaikka teillä ei viime vuonna ilmeisesti missään kohtaa laskuhumala tullut, kenenkään naama ei alkanut vituttaa ja missään kohtaa ei tullut se olo, että haluaisitte vain lopettaa juomisen ja päästä suihkuun, omaan sänkyyn, kuiviin vaatteisiin. Olen aivan varma, että sitä oloa ei tule tänäkään vuonna. Edes teille, jotka olette päässeet sinne jo tiistaina vai keskiviikkoiltana vai mitä te nykyään teettekin. Meillä on viinaa, järkyttävä määrä, ja on se pieni teoreettinen mahdollisuus, että se loppuu, mutta siinä kohtaa voimme täysin tyhjässä Raisiossa ottaa taksin täysin tyhjään Turkuun, jossa on täysin tyhjä viskibaari auki, jossa voimme sitten jatkaa avautumista sille ainoalle ihmiselle, joka sieltä löytyy, joka on varmaan joku japanilainen turisti, ja kertoa sille, kuinka menen itkemään tänäkin yönä itseni uneen, omaan lämpimään sänkyyni. Voi tätä itsesäälin määrää. Olen idiootti. Voisin jatkaa tässä itsessäsi rypemistä vielä pidempäänkin, saada teidät vielä enemmän tuntemaan itseni minua niin paljon fiksummaksi. Mutta saunavuoromme alkaa. Meidän on mentävä sinne nyt, koska sen jälkeen Vesa tekee lettuja. Soittakaa masentavaa musiikkia. All my friends are dead.